Taarilta tänään vähän kaksijakoinen vuoden jälkipuoliskon raportti. Numerot pikkusen alle markkinoiden odotus, mutta samaan aikaan operatiivisesti kehitys meni oikeaan suuntaan. Miten sä itse näit tämän vuoden jälkipuoliskon? No pitää sanoa, että mä oon kyllä tyytyväinen niin kuin tämän toisen puoliskon tulokseen, nimenomaan jos katsotaan meidän liiketoimintasegmenttejä ja niiden operatiivista tulosta. Tietysti nuo tasesijoitukset ja fellow finance arvoalennus niin oli tietysti pettymys niin kuin meillekin. Totta kai. Jos me mennään sitten siihen, mikä tärkein pointti tuossa raportissa oli mun mielestä varainhoito. Varainhoidolta merkittävä tulosparannus ja operatiivisesti myös, jos oikeastaan nämä tuottosidonnaiset palkkiot, niin varainhoito paransi myös siinä kannattavuutta merkittävästi. Niin mikä tätä varainhoidon hyvää kehitystä ajaa tällä hetkellä? No kyllähän me ollaan niin palautettu tietty fokus tuonne meidän varainhoitoon ja siihen tekemiseen. Ja siinä, missä me onnistuttiin erittäin hyvin, oli tietysti Aumi-kasvo, tietysti 7,1 miljardia koko konserniin, 6,7 miljardia varainhoidossa. Mutta se, mikä oli niinku oleellisen tärkeä, oli se, että me onnistuttiin tosi hyvin niinku uusissa tuotelanseerauksissa. Me tuli tosi paljon uusia tuotteita ja ne onnistuttiin myymään niitä hyvin. Et se kasvatti jatkuvia tuottoja ja sitä kautta niinku tietysti oli hyvä vuosipuolisko. Ja samalla myös teidän kulutehokkuus on parani varainhoidossa ihan oleellisesti myös. Joo, kyllä. Et se on ollut fokuksessa ja siitä me puhuttiin jo aikaisemminkin niinku tuossa puolivuotiskatsauksessa. Sitten jos katsotaan sieltä negatiiviselta puolelta, niin Garantian vakuutusmaksutulot nettona laski yllättäen, ainakin analyytikolle yllättäen H2. Niin mikä siinä oli taustalla? Joo, no sitä pitää ehkä vähän avata, koska bruttotuotot kasvoi 14%, eli myynti meni hyvin, myytiin enemmän, saatiin 14% kasvua niin kuin bruttona, mutta myöskin tämä tuotesplitti, niin kuin tämä jakauma, että nyt kun me ollaan fokusoitu enemmän asuntoluottotakauksiin ja ne tuotot jaksotetaan 10 vuodelle. Ja sitten kun taas perinteisesti Garantian niin kuin liiketoiminta on ollut niin kuin voimakkaammin yritystakauksissa, yrityslainatakauksissa, joiden juoksuaika on 2 vuotta, niin tämä on osittain selittää sitä. Ja sitten tuossa ne alkuvuoden tappiot, mitä tuli muutamasta näistä luototuksista, niin ne vaikutti siihen. Mutta sä oot itse kuulostaa, että sä oot ihan kohtuullisen tyytyväinen Garantiaan. No pitää sanoa, siis Garantia teki historian parhaan tuloksen. Ja siinä mielessä tämä 14% niin kuin bruttotuottojen kasvu ja sitten sijoitustoiminnan kumminkin hyvä kannattavuushan oli todella hyvä. Sitten jos mennään tuohon toistaiseksi vielä pienimpään segmenttiin energiaan. Energiassa ylösajo vaikuttaa etenemään vauhdilla. Nyt saatiin ensimmäistä kertaa niin kuin liikevaihtoon ihan merkittävää kasvua aikaan. Annatko sä yleisesti updatein siitä, että missä energian ylösajon suhteen mennään? No se on hyvällä mallilla ja jos nostetaan sieltä muutamia highlightteja, niin SolarWind 2 myynti on edennyt hyvin. Ja me ollaan uskallettu nyt nostaa myöskin se tavoitekoko sinne 400, joka on hardcap SolarWind 2. Eli se on tämän vuoden tavoite päästä 400 miljoonan aumiin siinä. Sitten SolarWind 1, niin hankkeiden rakentaminen etenee ja siellähän palkkiotuotot tulee eri mallilla. Eli sitten tulee sitä mukaan, kun kutsuja tulee sisään ja päästään etenemään sen rakentamisessa. Ja sitten uutena liiketoimintana tuli tämä Managed Account, joka tuli nyt tämän Tuuli 1 myynnin yhteydessä. Eli me tullaan edelleen hallinnoimaan Tuuli 1 puistoja korealaisten sijoittajien puolesta. Ja tämä on uusi liiketoiminta ja se on hyvin skaalautuva. Niin, tämä on tämmöinen mandaattipohjainen ja hallinnointipalkkioihin, jatkuviin palkkioihin pohjautuva liiketoiminta. Kyllä, joo. Näkymistä. Te ette tälle vuodelle antanut virallista ohjeistusta, mikä on ehkä ihan ymmärrettävääkin. Teidän liiketoiminta aika vaikeasti ennustettava lyhyellä aikavälillä. Voitko sä pikkusen avata teidän näkymiä, että mistä lähtökohdista lähdetään 2020? No kyllä me lähdetään niin samoista lähtökohdista, mitä meillä oli toisella puoliskolla, se oma fokus. Että jos puhutaan niin meidän omista tekemisistä, niin kyllähän ne niin jatkuu samalla lailla. Että fokus on jatkuvien tuotteiden kasvattamisessa, Aumin kasvattamisessa, SolarWind 2 myynnin onnistumisessa, että päästään sinne 400 miljoonaa ja myöskin, että SolarWind 1 rakentaminen edistyy samalla lailla. Että kyllä nämä kaikki tekemiset jatkuu samalla lailla ja kyllä me ollaan niiden osalta optimistisia, mutta niin kuin sanottuna, niin eihän me voida, tämä tulee olemaan mielenkiintoinen vuosi, tuossa on paljon tapahtumassa, nyt on koronavirus, on Yhdysvaltojen
presidenttivaalit ja muuta, niin markkinoista, niin kun markkinathan voi tuoda yllätyksiä, mutta me fokusoidaan meidän omiin tekemisiin ja siinä me ollaan aika kyllä hyvin vakuuttuneita siitä, että se mitä me ollaan aloitettu, meidän strategian uudet fokusalueet ja muuta, ja kun me vaan systemaattisesti niitä viedään eteenpäin, niin edetään tällä polulla. Niin, ehkä vähän tuohon liittyen te lisäsitte kasvutavoitteen teidän taloudellisiin tavoitteisiin. Te lisäsitte tämmöiset jatkuvien palkkiotuottojen kasvu yli 15% vuodessa. Yleensä kun puhutaan kasvun ohjeistamisesta pitkällä aikavälillä, niin puhutaan liikevaihdosta. Miksi te valitsette jatkuvat tuotot? No voidaan ottaa esimerkki nyt, jos verrataan 2018-2019, niin suurin heilahtelu meidän liikevaihdossakin tuli tasesijoitusten arvon muutoksista. Niin me nähdään kyllä, että jatkuvat tuotot on se oikea mittari, jolla me mitataan sitä, että ollaanko me etenemässä se meidän strategian mukaisella polulla. Ja jos kasvatetaan aumiin, saadaan hyviä tuotteita, uusia tuotteita lanseerattua ja saadaan nimenomaan sitä tuottavaa aumia kasvatettua. Kiitos Robin, tsemppiä tähän vuoteen. Kiitos.